No niin, hauki kiinni. Siimaa vie tosiaan ja irti pistämään hauki. Mahtava aika pieni. Ei oo. Oli kiinni vielä kun tuli siimaa vei. Irti pias. Ei, lippu ylhäällä. No niin, pikkunen haavi. Nää. Semmonen kaveri. No niin, hauki kiinni. On iso, on. Nyt on iso hauki kyssässä. Hän taa mennä jos menee. Kato. On hyvä kokoinen hauki. Ismäteen välineellä. Voisiko olla 10? Ei. 5 ehkä. Ai perhana. Kaverin alkaa vieressä kun viimeistä päivää. Tuut sä ottaa tää huivin mun suojasta pois. Kiitos. Sitten jos takin viitit. Eikä? Ei oo. On se kuitenkin ihan hyvän kokoinen. Ai, semmonen hauki. Ismäteen välineellä. Mitä helvetti, kato. Siinä joo, se on vähän sieltä jotkut puheiman jäljet. Hitto vaan. Ai. Siihen käteen. Jes. Päästetään hauki takas elämään. 2 kalaa siis kysseessä ja ismäteen välineellä tuli ja tää on aivan mahtavaa haukia. Nyt yritettiin siihen, että kauheasti ei lummeesta tykätty ja sitten päästetään se vappahatti. Kuvaakohan? Käännä vähän tätä kameraa, niinku ylöspäin. No niin. Mahtavaa, sinne vappaat. Sinne. Tuu isompana takaisin. Ai nättiä, siinä on mukana ollut. Oh, nätti hauki. Saatiin vielä videolle ja... tää nätti. Sinä tosiaan huomasit sen ja mitäs kala lähti vetämään? Aika kovasti. Aika kovaa. No niin, sehän on mahtavaa. Nää, jatketaan. Niin, me on tulla lippu ylhäällä ja kumpi haluu vettää se ylös? Minä voin vetää. No niin, mahtavaa. Katsotaanpa minkälaista kalaa sieltä tällä kertaa nousi. Siitä vaan otat kiinni ja tuntuuko mitään? Tuntuu. Siellä on hauki. Onko hauki? On. Varo ettei kapsahan jääkeunna. No niin, sieltähän se hauki tulee pikkuhiljaa ja semmonen pieni kivan pulikka hauki. Tästä ainakin hyvä lähtö. Joo, eli reissu saatu päätökseen. Viimeisen hauen jälkeen ei tuu enää mitään, mutta hyvä puoli, että minä koin nuhanen, niin minä lähdin tänne. Monethan sanoo, että se nuhasena ei kannata lähteä ulos, mutta eihän minä enää yski. Enkä minä ole nuhanen, että hyvin näköjään selvisi ja näytti ulkoilma. Kalastus on hyvää liike kaikkea, että näin. Enpä minä enää kauhean nuhanen ole. Alkoi tiukalle ja laitetaan vapaa pussiin ja
Nyt on hyvä lähteä kohti kotiin. Mutta ennen kaikkea laita kanava tilaukseen, jos tykkäsit tuota. Eihän muuta. Tilaa kanava, jos kalastus kiinnostaa ja tulehan sinä kaikaset. No, nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Nää.